Milloin verojen maksaminen on merkki terveestä yrityksestä ja onko järkeä maksaa niitä veroja? Siis eihän yritystä pyöritetä sen takia, että päästään veroja maksamaan, vai pyöritetäänkö? Tässähän on kyse pitkälti tuloveroista, mutta toki voidaan sotkea vähän arvonlisäveroja myös siihen joukkoon. Lähtökohtaisesti on niin, että terveet yritykset maksaa niitä veroja, koska jos sä teet tulosta, niin sä maksat tuloveroa ja yleensä myös mikäli et ole vientiyritys, vaan tällainen kotimainen yritys, niin arvonlisäveron ylijäämä, eli maksuun menevä arvonlisävero, on yksi merkki siitä, että se yritystoiminta on tervettä. Verojen maksaminen on terveen yrityksen merkki. Mistä lähtien verot ja terveys on tolleen yhdistetty? No niin, kyllähän ne on siitä lähtien yhdistetty, kun että tehdään tulosta, vaatii yleensä sen, että siinä laukeaa sitä veroja maksettavaksi. Nyt sitten ei ole tarkoitus tietenkään maksaa niitä veroja maksimaalisesti. Sitä varten meillä on verosuunnittelu, että me käytetään ne kaikki mahdolliset keinot, että me saadaan se verotuksen taso sieltä alas. Mutta jos me halutaan kerätä sinne yritykseen näitä pääomia tai sitten yleensä ottaen olla tuloksellinen yritys, niin kyllä siihen hyvin usein liittyy se, että verotus silloin tapahtuu. Eli jollakin tapaahan siis tämmöinen nollatulosyrittäminen, siis se, että pyritään siihen, että nyt verottaja ei sitä penniäkään sieltä saa vain nykyään, tai olla senttejä ei saa, niin se nollatulosyrittäminen ei välttämättä ole sitten kovin fiksua. Mitä siinä tapahtuu konkreettisesti, jos vuodesta toiseen vetää nollatuloksella? Meillähän on tämä meidän ensinnäkin huojennettuun osinkoon rakennettu verotus kiinni siitä, että kuinka paljon siinä yrityksessä on tätä omavaraisuutta. Hyvin useille suomalaisille osakeyhtiöille se omavaraisuus kertyy vain ja ainoastaan niiden tulosten kautta. Harvalla meillä on takataskussa 1,5 miljoonaa laittaa sinne yrityksen omaa pääomaa ja ruveta siitä sitten nauttimaan näitä huojennettuja osinkoja. Jos me tehdään vuodesta toiseen sitä nollatulosta, niin silloin meille ei todellakaan kerry näitä nettovarallisuuksia ja silloin me ei päästä ikinä näiden huojennettujen osinkojen piiriin. Toinen asia on se, että silloin meillä pysyy ne pääomat hyvin ohuina siellä. Meillä todennäköisesti ei ole siellä minkäännäköisiä patjoja ja se yritys on vuodesta toiseen ihan täysin sen varassa, että se liiketoiminta pyörii. Ja sanotaan, että kolmanneksi se, että sä teet pelkkää nollatulosta yrityksellä tarkoittaa sitä, että se on sen verran pieni yritys, että sieltä kannattaa kaikki ottaa palkkana ulos, mutta ihan yhtä lailla se verottaja verottaa sitäkin. Tuossa kun yrittäjä kumppanien kanssa juttelee verosuunnittelusta, niin moni rupeaa hymyilemään sillä lailla vähän katsekaukaisuuteen piirtyen. Milloin verosuunnittelu on järkevää ennakointia ja milloin se alkaa ohjata päätöksentekoa jonnekin väärään suuntaan? Tämä on hyvin usein täällä tilitoimistossakin tulee vastaan, eli ainoa kysymys on joka kerta, että miten mä voin tehdä, että mun ei tarvitse maksaa niitä veroja. Ja sitten jos se sun ainoa, mitä sä haet siinä sun toiminnassa, siellä sun yrityksen taloudellisessa ohjaamisessa ja johtamisessa on minimaaliset verot, niin kyllähän se sun keskittyminen on ihan väärässä paikassa. Oikeastihan sun pitäisi yrittää miettiä, miten mä saisin maksimaaliseksi ne verot, eli mä saisin tehtyä sitä tulosta mahdollisimman paljon. Tällä verosuunnittelulla me sitten pyritään tiputtamaan sitä suhteellista verotuksen tasoa toki pienemmäksi, mutta tämä verosuunnitteluhan on nimenomaan sitä, että keskitytään siihen, että mitä kaikkea palasia meillä on käytettävänä siihen, että me saadaan sitä verotettavaa tulosta alas. Ja sitten tällainen haitallinen veroihin keskittyminen johtaa siihen, että ainoastaan kysytään, että mitä kaikkea kuluja mä saan tänne yritykseen, että mun ei tarvitse maksaa niitä veroja.
Ja siinä on myös sellainen vaarallinen tilanne, että sitä aletaan niin kuin venyttää niitä käsitteitä ja sitten ruvetaan rakentaa sinne myös tällaista niin kuin veropommia itselleen, kun sinne viedään jo sellaisia kuluja, mitkä ei kestä ihan täysin sitä verottajan tarkastelua, vaikka ne tarinat olisi kuinka hienoja. Joskushan sattuu sillä tavalla ikävästi, että lyö sen varpaansa siihen pöydänjalkaan ja siellä verot erääntyy, mutta kassassa ei ole penniäkään. Miten yrittäjä voi sitten hallita ja kontrolloida sitä omaa kassavirtaa ja kassassa olevaa massin määrää, että ne verot ei tulisi niin yllätyksenä, ylläripyllärinä sieltä ja yhtäkkiä tyhjentäisi kassaa tai edes on miinuksella? No tässähän me tullaan taas tähän kassavirran hallintaan, mistä me paljon täällä puhutaan. Ja yleensä nämä yllätykset tulee muutaman asian johdosta. Yksi on se, että arvonlisäverot on pamahtanut maksuun ja asiakas ei ole maksanut jotain isoa laskua. Eli niitä fyrkkiä ei ole saatu ja sitten kun se erääntyy se vero, niin ei ole mitään muuta kuin se myyntilasku, millä yrittää maksaa niitä. Toinen, mikä johtaa tällaiseen tilanteeseen, on se, että on maksettu liian vähän niitä ennakkoveroja vaikka tilikaudelta ja sitten sinne syntyy sitä verotettavaa tulosta ja se menee jälkiverotukseen. Eli tällähän tämä vero tulee maksuun vasta niin kuin vuoden päästä ja siinä kohtaa tilanteet ehtii muuttua todella radikaalisti. Muutama asia, millä tällaiset saadaan taklattua. Yksi on se tehokas eteenpäin katsova kassan hallinta. Toinen on se, että siellä on aina se patja sen 2-3 kuukauden menojen verran rakennettuna. Niin silloin tällaiset heilahdukset ei pääse sitten yllättämään. Ja 3 on se tietoisuus niistä erääntyvistä veroista, myös niistä tuloveroista, siitä ennakkoveron tilanteesta. Ja nämä kannattaa jutella sen kirjanpitäjän kanssa läpi, että mä haluan koko ajan olla tietoinen, minkä näköisiä veroja mulle tulee maksuun ja missä kohdin. Siis yrittäjän vaurastumisen kannaltahan niin osakeyhtiö rakenne nämä palkat ja nettovarallisuudet ja osingot ja muut on tosi hienoja ja tavoiteltavia juttuja, mutta mikä rooli niin näissä kaikessa on tuolla niin tällä verotettavan tuloksen tekemisellä sitten? Meillähän on tästä aivan mahtava video, missä me ollaan laskettukin tällainen 2 eri skenaariota, että jos jätetään tulosta ja sijoitetaan siellä yrityksessä kautta, että yrittäjä nappaa kaiken palkkana ja sijoittaa siellä omassa toiminnassaan, niin näillähän oli aivan merkittäviä verotuksellisia eroja ja sen lisäksi vaikutuksia siihen yrittäjän vaurastumiseen. Jos se yrittäjä haluaa sillä toiminnallaan vaurastua, niin vaurastuminen on aina tällaista pitkän ajan niin kuin tiedostettua tekemistä. Silloin tässä osakeyhtiöpuolellakin ei pidä aina vaan keskittyä siihen, että miten sen rahan saa itselleen heti ja nyt, vaan välillä voi olla hyvä jättää ne sinne osakeyhtiöön lepäämään ja harrastaa esimerkiksi siellä sitä sijoitustoimintaa. Se, että niitä jättää sinne osakeyhtiöön, niitä tuloksia, vahvistaa taas sen yrityksen nettovarallisuutta, mikä tarkoittaa suomennettuna sitä, että pystyy saamaan paljon enemmän sitä huojennettuna maksettavaa osinkoa itselleen joskus tulevaisuudessa. Eli tällaisella järkevällä tarkastelulla, kun tarkastellaan niitä tulevien tulosten vaikutuksia siihen kokonaisverotukseen ja siihen kokonaiskuvaan, niin saadaan todennäköisesti kaikkein eniten aikaiseksi ja parhaiten toimiva mylly sinne sun oman yrityksen ja henkilökohtaisen verotuksen kanssa.